romahti Karli 9 vuonna 1611. Sille suotiin kunnia symbolina vaakunassaan kantaa Vaasa-suvun kilvessä olevaa lyhdettä. Vuonna 1852 tuhosi tuli kaupungin, mutta se rakennettiin uudelleen meren rannalle 7 kilometrin päähän länteenpäin vanhan kaupungin raunioista. Vähemmässä kuin 100 vuodessa on asukasluku kasvanut 3400 lähes 40 000. Vaasan kaupunki on Vaasan läänin pääkaupunki ja se on huomattava teollisuuskaupunki. Vauraan maakunnan keskuksena se on kehittynyt varsin lukuisten tukkukauppojen tyyssijaksi, ja rautatie, lento, linja-auto ja laivaliikenne on sangen vilkasta. Lentokoneella lähestymme nyt kaupunkia etelästä päin ja laskeudumme kaupungin lentokentälle. Täältä tapahtuu lähtö kaupunkiin linja-autolla ja tällöin sivuutetaan vanha Vaasa, jota pysähdymme hetkiseksi tarkastelemaan. Kohtalokkaan tulipalon jälkeen 1852 jäi jäljelle vain 2 vahingoittumatonta kivitaloa. Tässä näemme niistä toisen, Vaasan entisen hovioikeuden Gustav III ajoilta, joka rakennus nykyisin on Mustasaaren pitäjän kirkkona. Vastakkaisella puolella lehtikujan läntisessä päässä ovat Korsholman vallit 1890-luvulla pystyttyinä risteineen, joka symbolisoi kristinuskon leviämistä pohjan pakanoiden keskuuteen, kuten ristissä sanotaan. Vieressä on toinen tulelta säilynyt kivirakennus Vaasa-suvun kotitalo. Kaupungin entisessä keskustassa näemme kirkon barokkitapulin rauniot kirkkotorin laidassa ja niiden lähellä Vaasan triviaalikoulun kivijalan muistomerkkeineen. Muun muassa Johan Ludvig Grünenberg oli tämän koulun oppilaita. Samalla torilla, jossa myös raatihuone sijaitsi, ovat vanhan kirkon rauniot. Nyt puhaltavat tuulet sen tyhjinä ammuttavista ikkunoista ja sortuneiden kiviholvien lomitse siintää taivaan loputon sini. Lattian alla on vuosisatojen takaisia hautoja. Kohtalon kovuutta kokeneen temppelin jyhkä kauneus ei voi olla tehoamatta jokaiseen. Nykyinen Vaasa vaalii tätä rauhoitettua rauniomuistomerkkiä siten kunnioittain manalle menneiden sukupolvien muistoa. Vanhan Vaasan sisäsatamasta on jäljellä vain tämä kapea lumpeiden täyttämä kanava. Sen äärellä sykkii nykyajan elinhermo Vaasan radioasema. Uudessa Vaasassa rakennettiin aluksi pieniä ja matalia rakennuksia. Kapsekin kaupungin osan ahtailla pihoilla elää vielä tänäkin päivänä 1800-luvun idyllinen henki. Mutta sitten astui Vaasa askeleen nykyaikaan. Tässä näemme uutta Vaasaa. Ensin kaakkoisosan, sairaala ja kasarmialueen lähellä meren rantaa. Kaupungin selkä kimaltelee asutuksen taustalla ja sen yli kulkee silta Penger, joka yhdistää Vaasan sen ulkosatamaan Vaskiluotoon. Näemme kaupungin läntiset ja pohjoiset osat kirkkoineen ja risteilevinä puistikkoineen. Ja katse siirtyy edelleen keskustaan, jossa pankkirakennukset, liikepalatsit, ravintolat ja korkeat asuintalot sijaitsevat. Tämä on kaupungin sydän, mutta ilman suurkaupungin kivierämaa leimaa, kiitos runsaiden puuheiden puiden. Idässä kaupungi piirtyy maakunnan metsiä ja lakeutta vasten. Lähtekäämme nyt tarkemmin tutustumaan läänin hallintokaupungin nähtävyyksiin. Pääkatujen risteyksessä sijaitsee Topeliuksen patsas, joka on Emil Wikströmin veistämä. Tässä istuu saturunoilija kertoen koivujen lehdistön alla pienille kuulijoilleen kaikkea, mitä herkät lapsen sydämet voivat toivoa. Vastakkaisella puolella on kirkko, ruotsinmaalaisen arkkitehti Zetterbergin luomus. Erikoispiirteisin ja torneineen antaa temppeli omalaatuisen leimansa kaupunkikuvalle. Arkkitehti Zetterbergin luoma on myöskin hallintotalo, jossa sijaitsee kaupungin hallinnon keskus. Tässä näemme arkkitehti Forsmanin piirtämän ja professori Hedmanin suuremmoisen elämäntyön tuloksena syntyneen Pohjanmaan historiallisen museon. Sen julkisivun pronssiovet ovat Emil Wikströmin mestarillista työtä. Niiden 10 pronssireliefissä on kuvailtu kaupungin muinaisia tapahtumia, kuten nuijasotaa ja kaupungin paloa. Lukkokin on, kuten näkyy, yhtä jykevää tekoa kuin ovi. Astumme sisään ja pysähdymme muistohalliin, joka on 2 kerroksen korkuinen ja koristeltu Henry Erikssonin lasivaalauksin. Lippujen ympäröimänä seisovat täällä pronssiin valettuina niiden miesten rintakuvat, jotka itsenäisyyden koittaessa ansaitsivat isänmaan kiitoksen. Professori Hedmanin entisen yksityisasunnon hallissa on hänen rintakuvansa sijoitettu edustavalle paikalle.
Kaupungin kirjasto, jonka on kiitänyt kaupunginarkkitehti, eräs maamme uusimmista kirjastoista ja käsittää lähes 60 000 nidosta. Rakennuksiin on sijoitettu lukusalit, lainausosastot, käsikirjasto ynnä muuta. Käymme pääovesta sisään kaupungin vaakunalla koristettuun portaikkoon ja näemme edessämme seinän lämpimän punaista taustaa vasten Malmbergin tumman pronssiveistoksen nainen ja uurna. Väinö Aaltosen valkoisesta marmorista veistämä tytön pää kohtaa katseemme astuessamme suureen lainaussaliin, jonka avaria tiloja taideteokset kaikkialla koristavat. Eri osastojen väliset lasiseinät tekevät kaikki tilat valoisiksi, ja näin on mahdollista tulla toimeen pienellä henkilökunnalla tehokkaan valvonnan ja hyvän yleisön palvelun siitä kärsimättä. Tässä näemme ruotsalaisen lyseon, joka alkuaan rakennettiin raatihuoneeksi. Keskuskansakoulu on kaupungin uudenaikaisin koulutalo, jonka hahmo hallitsee kaupunkikuvaa. Sen tilavia suojia käytetään näyttelytarkoituksiinkin, esimerkiksi Vaasan messujen näyttelyhuoneistona. Palosaaren esikaupungissa sijaitseva teknillinen koulu on rakennushallituksen luomus. Huomattavat mittasuhteet on puutavaraliike Viik ja Höglundin vuokratalolla, joka sijaitsee rautatieasemaa vastapäätä. Paikkakunnan työväenyhdistyksellä on vanhat perinteet. Yhdistyksen talo rakennettiin jo vuosisadan alussa. Professori Sirenin luomus, Lassila ja Tikanojan suuri liikepalatsi, sijaitsee kauniin hovioikeuden puistikon kaupungin pääkadun varrella. Tämä katu sivuaa toria, jossa Liipolan veistämä Suomen vapauden patsas jyhkeänä piirtyy Hartmannin liiketaloa vasten. Torin etelälaidassa, jossa kaupunkiin johtavat liikenneväylät yhtyvät, on huomattava liikerakennuskompleksi. Aikaisemmilta ajoilta peräisin ovat niin kutsutussa torin alalaidassa sijaitsevat pankki- ja liiketalot. Ja kaupungin uurastuksen symboli kauppaseura torin ylälaidassa Wolffin talossa. Toriaikana on kauppatorilla vilkasta hyörin. Maalaiset myyvät täällä tuotteitaan ja me tapaamme täällä mielenkiintoisia tyyppejä niin mantereilla sijaitsevista lähipitäjistä kuin myös saaristosta. Eri murteet sekä suomen että ruotsinkieliset surisevat ilmassa ja kauppa käy kuin siimaa. Hovioikeuden puistikon varrella sijaitseva matkatoimisto tarjoaa kaikkea ajateltavissa olevaa matkailuhuoltoa ja lippurivistö toimiston edustalla antaa aavistuksen sen laajoista kansainvälisistä yhteyksistä. Kalasatamassa ovat pitkät moottoriveneiden rivit, joissa saaristolaiset myyvät hopealle välkkyvää saalistaan. Aivan veden partaalla sijaitseva kalahalli toimii kaupankäynnin välittäjänä. Eteläisen kaupungin selän äärellä sijaitseva hovioikeuden puisto muodostaa kappaleen kaunista rantamaisemaa, joka on iltakävelyä harrastavien kaupunkilaisten suosiossa. Istutukset ja bronssin aurinkokello koristavat puistoa. Vaasa on moottoriveneiden kaupunki. Laitureissa keinuu tuhatkunta venettä, mikä onkin luonnollista Vaasan tapaisessa saaristokaupungissa. Henkilöliikennettä Uumajaan ja Härnösandiin ylläpidetään kahdella matkustajalaivalla. Tässä toinen niistä lähdössä Uumajan matkalleen. Purjehtiminen on rannikon asukkaalle kaikki kaikessa. Usein kohtaavat kaupungin kolme purjehdusseuraa toisensa sinisillä aalloilla. Usein ne myös kilpailevat naapurikaupunkien ja Pohjanlahden takaisten kerhojen kanssa. Satama sijaitsee Vaskiluodon saarella, joka on siltapenkereillä yhdistetty kaupunkiin. Väylän ja sataman syvyys sallii liikenteen jopa 8 metrin syvyydessä uivilla aluksilla. Vaskiluodossa sijaitsee useita teollisuuslaitoksia, joista yksi on Oy Suomen sokerin tehdas. Wärtsilä-yhtymä on muun muassa rakentanut laivatelakan pohjoisella kaupungin selällä olevalle Mansikkasaarelle kaupungin entiseen ulkosatamaan Palosaaren salmen rannalle. Tässä näemme useita teollisuuslaitoksia, joista huomattavin on Vaasan Puuvilla-tehdas. Iltaisin tuovat sen tuhannet veteen kuvastuvat valot matkailijan mieleen unohtumattoman mielikuvan jättiläismäisestä ilotulituksesta. Pohjoisen kaupungin selän toisella puolellakin kohoaa teollisuuslaitoksia.
Vaasan höyrymylly hallitsee täällä kaupunkikuvaa korkeine siilotorneineen sekä elevaattoreineen, jotka siirtävät viljan suoraan laivoista myllyyn. Suurteollisuutta edustaa myös OI Strömbergin tehdas Huutoniemen kaupungin osassa. Tämä tehdaslaitos, johon kuuluu useita tehtaita ja henkilökunnan asuntoja, on kaupungin uusimpia ja rakennettu nykyaikaisimpien periaatteiden mukaan. Tavara-aseman varastoalueilla sijaitsevat SOK:n ja Keskon talot ovat tukkuliikerakennusten tyypillisiä edustajia. Tukkukauppojen, varastojen ja rautatiealueen välitön läheisyys luo hyvät edellytykset kuljetusprobleemin joustavalle ratkaisulle. Myös linja-autoliikenteen kaukolinjat yhtyvät tässä paikassa, avaten kulkuneuvojen hyväksikäytölle täten huomattavia lisämahdollisuuksia. Vaasassa, kuten muuallakin Suomessa, pystytettiin vuonna 1940 useita niin sanottuja ruotsalaisia lahjataloja. Täällä ne muodostavat oman kaupungin osansa, niin kutsutun Malmöön kaupungin. Kaikki talot ovat yhden perheen omakoteja ja käsittävät kaksi huonetta ja keittiön tarpeellisine taloustiloineen. Malmö on Vaasan kummikaupunki, ja erään malmölaisten lahjoituksen avulla saatiin muun muassa varoja terveystaloja varten. Perustamistyöt ovat tässä käynnissä. Kummikaupungin muiston säilyttämiseksi aiotaan taloa kutsua Malmö-taloksi. Sodan jälkeen aloitettiin myöskin Vaasassa niin sanottujen asevelitalojen rakentaminen. Rakennuksia varten on kaupunki varannut kauniin alueen metsikköiseltä mäen rinteeltä, joka on saanut nimen Asevelikylä. Kaupungin ravintoloista on hotelli Central tunnetuin, myös kaukana kaupungin rajojen ulkopuolella. Talossa on paitsi viihtyisää ravintolaa, myös täysin uudenaikainen hotelli. Etelässä, meren rannalla, sijaitsee Hietalahden puisto, jonka iäkkäiden puiden latvoissa merituulet humisevat. Täällä oli kulttuuriasutusta jo kauan ennen kuin tuli tuhosi vanhan Vaasan, ja nykyisin käytetään aluetta kansanpuistona. Kesäravintola, ravintola Hietalahti, sijaitsee täällä kauniissa ympäristössä tuuheiden puiden ympäröimänä. Iloisesti käy tanssi kaukana kesän helteisiltä kaduilta, ja ulkopuolella välkehtii meri puiden runkojen välitse. Samassa puistossa sijaitsee Brage-seuran ulkomuseo, kaupunkilaisten ja turistien suosima retkeilypaikka. Tässä esiintyy parhaillaan eräs ulkoilmateatteri, ja vuosittain kokoaa Brage-seura kotiseutukulttuurin uskollisia ystäviä suosittuihin teatteri- ja kansantanhujuhliin. Kaupungin pohjoisosassa, lähellä merenrantaa, on niin sanottu lastenpuisto, todellinen keidas keskellä asutusta. Istutusten lomaan on sijoitettu lukuisia veistoksia ja suihkukaivo solisee kukkien keskellä. Tämä on lasten paratiisi ja täällä kokoaa puistotäti elvivät iloiset suojattinsa kaikenlaisiin leikkeihin. Vaasa on myös urheilun kaupunki. Vaasan jalkapallojoukkueet ovat jo useina vuosina valloittaneet Suomen jalkapallomestaruuden Vaasaan. Ja ottelut vetävät puolensa valtavia yleisöjoukkoja. Hietalahden urheilukentän katsomo, jossa on tilaa noin 2000 katsojalle, on usein täpötäynnä. Seisomapaikatkin ovat tungokseen asti täynnä jalkapallokoitoksissa. Myös kenttäurheilun eri lajit kuuluvat monien urheiluseurojen ohjelmistoon. Siirrymme nyt läänin hallintokeskukseen, arkkitehti Zetterbergin monumentaaliseen Vaasan hovioikeuden ja lääninhallituksen rakennukseen. Rakennuksen molempien kerrosten läpi kulkevat leveät käytävät, joiden kummallakin puolella eri virastojen huoneet sijaitsevat. Ja rakennuksen keskustassa on tilava valoisa portaikko, joka johtaa toiseen kerrokseen. Astumme hovioikeuden eteishalliin ja edelleen istuntosaliin, jonka seinää koristaa kuningas Gustav III:n muotokuva. Suurella valtakunnan sinetillä varustettu hovioikeuden perustamisen julistuskirja on täällä esillä kuningas Gustav III:n korkean omakätisellä allekirjoituksella varustettuna. Virkahuoneessaan lääninhallituksessa suorittaa läänin maaherra vaativaa työtään. Kaupungin keskustassa sijaitsee tukholmalaisen arkkitehti Iseuksen piirtämä kaupungin talo. Julkisivua koristaa kaksi pronssireliefiä, joista toinen kuvaa kaupungin perustajaa, kuningas Karl IX, ja toinen valtionhoitajia Svinhuvudia ja Mannerheimia.
Kaupungintalon vieressä on ansioituneen vaasalaisen porvarin porvarissäädyn puhemiehen Joakim Kurtenin patsas. Juhlasali tekee ylväillä muodoillaan valtavan vaikutuksen. Sitä koristaa muun muassa Vilho Sjöströmin maalama Mannerheimin muotokuva. Ja salin päätyseinällä riippuu kaupungin vaakuna kultaisine vaasalyhteineen punaisella pohjalla.